Hidas lataus. Se on se termi, millä kutsutaan tämmöistä sukopistorasiasta lataamista. Ja se on hyvin osuva kuvaus, sillä hidas lataus on nimensä mukaisesti hidasta verrattuna tuommoiseen keskinopeeseen tai pikalataukseen. Tämä lataus suoritetaan Teslan omalla UMC:llä eli Universal Mobile Connector, tämän näköinen härveli. Mä oon laittanut sen tonne koukkuun roikkumaan, jotta tämän UMC:n paino ei rasittaisi pistorasiaa ja pistoketta ja kaapelointia. Se on kuitenkin jonkin verran painava aparaatti, joten jos se roikkuisi tällä lailla vapaana, niin siitä voisi koitua harmia pidempiaikaisessa käytössä. Ja tämä UMC näyttää tuon latauksen tilan noilla juoksevilla ledeillä. Kun vihreät ledit juoksee, niin lataus on käynnissä. Ja on olemassa mahdollisuus tietysti siihen, että tökätään toi sukopistoke tuonne pistorasian väärinpäin, jolloin se polttaa tässä sitten punaista merkkivaloa. Ja hommahan selvii sillä, että napataan tuo pistoke irti pistorasiasta, käännetään sitä semmoisesta 80 astetta ja työnnetään takaisin, jolloin latauksen pitäisi sitten käynnistyä. Jos toi kaapelin pää ei ole tuolla autossa niin kuin se nyt on, niin tässä palaa yksi vihreä ledi ja se ilmoittaa sen, että ollaan valmiita latausta varten, mutta kun tökätään Typä 2 pää tonne autoon kiinni ja homma lähtee rullaamaan. Tämmöisistä vanhoista pistorasioista, niin kuin tässäkin on, tää on varmaan yli parikymmentä vuotta vanha, hienosti kellastunut, vähän kulahtanut. Tämmöisistä ladattaessa niin on tärkeää, että toi pistorasia on hyvässä kunnossa, että se ei ole likainen, rikki, yömäs, joten tarpeen vaatiessa kannattaa vaihtaa uusi pistorasia seinään. Ei ole kovin iso kustannus, puhutaan ja joistain kymmenistä euroista, joten se kannattaa ilman muuta päivittää. Näytetään tätä rasia vähän tarkemmin. Ihan kunnossa ne näyttää olevan. Jonkun verran iäkkäitä, voi olla likaisia. En itse ehkä ottaa sitä 10 amperia enempää tästä. Mikäli haluaa, niin voisi kokeilla 13 amperilla. Tää rupeaa kuumenemaan tämä liitin, jos siellä jotain häikkää siinä yhteydessä on. Ja tämähän on itse asiassa vaihdettava tämä pää. Ja siihen voidaan vaihtaa tämän sukon tilalle myöskin voimavirta, jolla voidaan ladata voimavirrasta 3x16 amperille 11 kW. Mutta kun tämä video keskittyy nyt tähän sukolataamiseen 230 voltista, niin ei siitä sen enempää. Mulla on itse asiassa täällä liittimen päässä parkkisähkön tagi, jolla mä voin ladata parkkisähkön pisteissä helposti tökkäämällä vaan sinne parkkisähkön pistorasia ja laskutus tapahtuu sitten tämän tunnistuksen kautta. Semmoinen asia, mihin mä itse törmään tosi usein, kun ihmiset kyselee, että no kuinka kauan kestää ladata tyhjästä täyteen toi akku, niin jos tulee kotiin täysin tyhjällä akulla, ja on enää vaikka 5 kilometriä jäljellä ajomatkaa, niin kyllä sinne menee yli vuorokausi, että mä saan sen täyteen. Itse mä lataan kotona tällä hetkellä pääsääntöisesti 13 ja 16 amperilla. Tää Teslan oma laite pystyy lataamaan max 13 ja sillä tulee pyöreästi noin 13 kilometriä tunnissa lisää varausta akkuun. No niin, nyt on hetken aikaa auto ollut latauksessa ja näyttää, että semmonen 11-12 kilometriä tunnissa tulee lisää ajomatkaa. Olen huomannut, että kun se on pidemmän aikaa laturissa, niin kyllä se 13 kilometriä tunnissa on keskimääräinen, jota luonnollisesti nyt tässä videolla ei sitä saatukaan näkymään. Mulla on siitä kyllä, taitaa olla puhelimessa kuvakaappaus. Laitetaan se ruutu, jos se löytyy. Mitä tässä ruudulla näkyy? Siinä on montako kilometriä tunnista tulee lisää ajomatkaa, paljonko on tähän mennessä tullut tällä latauksella, ampeerit, jotka on käytössä, maksimiampeerit ja voltit. Täältä voidaan sitten
säätää latausampeerit ja käyttää latauksen ajastusta. Sitä ei muuten koomisesti pysty puhelimesta säätämään lainkaan, vaan se pitää tehdä auton päästä. Nyt meillä on 13 ampeeria. Jos me halutaan tiputtaa 10, niin naputellaan tuosta miinusta. Muuttuu latausampeerit 10 ja 9 kilometriä tunnissa näyttäisi auto nyt ottavan 90 lisää ajomatkaa. Se on helppo nyrkkisääntö, että 1 ampeeri lisää, niin on pyöreästi 1 kilometri lisää. 10 ampeeri 10 kilsaa 13. Jos haluaa, niin se voi sen ampeerimäärän tiputtaa jopa niinkin alas kuin 5 ampeeria. Harvemmin varmaan tulee semmoista tarvetta, mutta se on mahdollista. Se on mun mielestä tosi hyvä asia, että ampeerit voi säätää vapaasti. Ja tuolla 10 ampeerilla, sillä nyt saa jo 10 kilometriä tunnissa pyöreästi. Jos sen 10 tuntia latauksessa, niin 100 kilsaa on tullut lisää ajomatkaa. Ja suomalaisen keskimääräinen ajosuorite, kun oli 52 kilometriä, jos sen aivan väärin muista, niin riittää suurimmalle osalle suomalaista se 100 kilometriä lisää akkuun mehua yön aikana. Tässäpä oli tärkeimmät tähän aiheeseen liittyen. Jos tuli jotain kysymyksiä, niin heittäkää kysymyksiä kommenttikenttään. Muistakaa tykätä videosta ja ei muuta kuin ollaan kuulolla. Moi moi! Katsotaan miten käy. Onpas huono pistorasia.